No niin, hyviä lauantai-päiviä vaan kaikille. Käydään tuossa tekaisemassa ensimmäinen herosetti. Mä oon nyt vähän vitkutellut sen kanssa. Oisin voinut jo silloin ensimmäisenä päivänä värkkäillä sen, mikäli sikäli olisin vaan halunnut, mutta mietin kauhean pitkään, että teenkö tämän Rounikin vai sitten Steve Sullivanin vai ton Owen Nolanin. Niin. Päädyin sitten kumminkin, että teen ton Steve Sullivanin. Ja vaikka ton Rounikki kyllä houkuttaisi aika kivasti. Mutta mulla oli niin paljon näitä Nashvillen äijä tämän näköisiä kavereita tarvii tähän settiin laittaa, että onhan nämä vielä ainakin niin todella arvokkaita kyllä tehdä nämä herosetit. Mutta se on sitten, aina kun yhden saa valmiiksi, niin lähempänä sitä mestariherokorttia. Iginlaa tai Jaageria ja 15 herohan niitä tarvii vääntää ennen kuin semmoisen pystyy sitten suorittamaan. Täällä ihan ensimmäisenä on nämä kaksi. En edes tiedä, kumman valitsisin. Toki Jaageri nyt on paljon legendaarisempi pelaaja kyllä ainakin mun mielestä kuin Iginla, mutta toisaalta Iginlalla mä oon pelannut ihan pirun vähän, että se voi jopa olla, että teen Jaromi Iginlan sitten, mutta nyt tehdään tää Steve Sullivan 1/32. Ja onhan se pirun hyvän näköinen. Hyviä synergioita on Steve Sullivanilla ja kaikki noin hyökkäyspäästatsitkin, niin on kyllä on pirun hyviä. Kurin alaisuuttakin löytyy ihan mukavasti, 95. Ja viime vuonna ainakin Steve Sullivan oli aivan jumalainen herokortti suoraan sanottuna. Käydään sitten tuohon joukkueeseen laittamassa. Siellä on nyt kompit sun muut kaikki alkanut. Mun pitäisi sitäkin mennä tuossa pelailemaan. Tuossa vilkaista nopeasti sitä komppia, että mitä siinä nyt sitten on. Täällä on 9 kierrosta. Aika paljon on. Tässä on tää kauden palkinnot. Joo, tuon näköistä pakettia. Siinä saa sitten noita pelaajiakin, jos vaan menestyy tarpeeksi hyvin. Ja täällä on näitä kolikko. No se on hyvä, että kaikki saa näköjään nyt näitä kolikoita kuitenkin. Joka ikisellä rundilla saa kolikoita, vaikka olisi 20 000. Se on hyvä, se on hyvä. Ehkä se kannustaa sitten ihmisiä vähän enemmän pelailemaan tätä komppia. Joo, mihinköhän paikalle mä nyt sitten lätkäsen. Mä joudun nyt valitettavasti kyllä McKinnonin tiputtamaan, vaikka tykkään todella todella paljon McKinnonista, mutta ei auta nyt, ei auta. Steve Sullivan laitetaan sinne. Noin, ja pitäisikö meidän melkein, kun se on kumminkin uusi kortti, niin pistää se tohon ykköskenttään. Voitais tehdä sillä tavalla. Ovechkini tiputetaan nyt väliaikaisesti tonne ja mä kattelen ja kokeilen vähän, että miten ne sitten ne ketjut toimii. Tätä kenttää en halua rikkoa, koska tässä on kumminkin 3 niin kuin ihan ehdotonta semmoista ykkössuosikkia. Ja suurimpana suosikkina totta kai Patrick Kane. Mutta mä yritän väsäillä sen ohjevideosysteemin nytten tuossa mahdollisimman nopeasti alta pois. Siitä tulee aika lyhyt, siinä käydään läpi vähän, että mitä tässä kannattaa alussa tehdä ja vähän tätä joukkuetta ja näin poispäin, kätisyyksiä, synergioita, sen semmosia ihan perusjuttuja ainakin kokeneille huttisankareille. Ties nähdään myöhemmin. Morjens.